Tervetuloa Leverkusenin kauden aloitusharjoitusturnaukseen, jossa ensimmäisessä ottelussa Bayern Leverkusen kohtasi Boca Juniorsin. Tässä nopeasti, mitä ottelussa oikein tapahtui. Leverkusen aloitti vahvasti ja saivat luotua runsaasti maalipaikkoja läpi ottelun, mutta pientä epäonnea viimeistelyssä puolustuspäähän Leverkusenilla ei ollut pahemmin hätää. Tässä muun muassa yksi paikka, mistä ei vaan pallo meinaa mennä, mutta tämän Florian Wirtzin paikan jälkeen tulee kulopotku. Sanotaan lyhyenä samainen Florian Wirtz keskittää ja Adric puskee Bayernin johtolukemiksi ja myöskin voittolukemiksi lukemat 1-0. Leverkusen sai vielä lopussa muutaman paikan tässä muun muassa. Siellä nyt joku paikka pistää pelittää. Toisessa ottelussa River Plate kohtasi Leverkusen, joka lähti vähän kakkosmiehitykseen tähän otteluun. Tässä aukeekin Leverkusenin, vähän yllättäen Leverkusenin 1-0 maali. Radetskin hienosta torjunnasta Sinkraven käy hakemassa pallon. Pelaa pallon pitkänä laitaan Mons Diopille, joka ajaa nopeudellaan ja heittää ihan maagisen pallon taakatolpalle, missä Pellarabi iskee Leverkusenin 1-0 johtoon. Ja tässä tulee toinen osuma sitten. Leverkusen lähtee myös omasta päästä. Hieno Paulinhon pitkä avaus Mons Diopille. Ja hän kairaa sieltä läpi Tsuchulinin ja vetää sen käytännössä maalivahti. No, en muista nimeä. Läpi. Se oli ehkä maalivahti. Pienehkö. Imurointi. Pallo läpi. Lopussa ei tulekaan mitään. 2-0 Leverkusen voittaa toisen ottelun myös tällä harjoitusturnauksella. River Plate. Viimeisenä vastustajana Leverkusen saapui Meksikosta. Tigers. Ja sen verran paljastakoon tästä Tigers-ottelusta, että siinä ei tapahtunut mitään. Lukemat 0-0 taululle, maalipaikkoja käytännössä samainen 0-0. Leverkusen pitää siis ensimmäistä 3 ottelusta maalin tyhjänä. 3 kertaa Radetski ei päästä kertaakaan palloa maalinsa taakse. Ja päästään seuraavaksi näkemään sitten, mitenkä välierä ottelussa Sporting Lisbon vastaan Leverkusen. Ja peli parhaat paatsinat tarjoaa totta kai kotimainen leverkusenilainen peruna. Ja näin ollaan 7.18 peliminuutilla. Florian Wirtz palatsiolle kertaa laitaan, missä Sinkraven lähettää loistava pallon keskustaan ja Patrick Schick puskee yhdelmän kautta pelin Leverkusenille 1-0. Patrick Schickillekin ensimmäinen onnistuminen tähän harjoitusturnaukseen. Hyvä saada maalihanat auki ennen kauden alkua. Komeasti pallo laitaan Sinkraven pallo keskelle ja maukas puskuu yhdelmän kautta ja pallo maalissa. Toinen maali syntyy myöskin laidan kautta ensin Palaziolle, joka ampuu upean laukauksen oikean alakulmaan boksin ulkopuolelta. Palazio, joka pelasi vain tässä yhdessä ottelussa, näistä ei pannut alusarjan matsissa laisinkaan ja nyt sitten välierän matsissa Lisbonia vastaan heti onnistuu. Tässä vielä 81 minuutin kohdalla oli mahdollisuus laittaa naula arkkuun, kun Sinkraven tarjoaa Florian Wirtzille yksi läpi mahdollisuuden, mutta se ei maistunut paadan torjuun. Mutta kuitenkin 2-0 tuloksella
Leverkusen jatkaa finaaliin, joka alkaa aivan näillä näppäimillä. Päästä seuraamaan finaalia suorana lähetyksenä. Finaalissa Leverkusen kohtaa Villarrealin. Ja saa nähdä, voittaako Leverkusen saman tien suuren palkinnon. Nämä highlightit sinulle tarjoaa tosiaan kotimainen leverkusenlainen peruna. Minä tulen olemaan teidän mukana läpi kauden ajan. Kaikessa missä tapahtuu on myös mukana peruna. Perunahan on yksi parhaista matsieväistä. Minusta on moneksi. Ja näin. Kiitos minun puolestani. Sitten mennään. Harjoitusturnauksen finaali Leverkusen Villarreal. Mulla on vähän pätkinyt tää mun Game Capture-setti. Toivottavasti se nyt ei pahemmin pätki. Muuten mä joudun skippaamaan tämänkin pelin teiltä ja selvittää, että mikä tässä oikein vaivaa. Mennään täällä ykkösnipulla, vaikka kaverit on vähän väsyneitä. Tosiaan Chic kärjessä. Diaby, Florian Virch, Doku. Tää on, hetkonen, joo, tää Andric on ollut piru hyvä näissä alkumatseissa. Mutta on Frimpongin mä voin ottaa, kun se on silleen jalka nousen, ottaa Fosu-Mensa siihen pelaamaan. Ja Bakkerista on kans tykännyt ihan törkeästi. Mennään pelaamaan Finu. Toistaiseksi mennyt aika hyvin tää harkkaturnaus, mutta niistä taisi viimeksikin mennä kivasti toi harkkaturnaus. Kyllä tää taitaa aika paljon pätkiä tää Game Capture. No, katsotaan miltä se näyttää tossa. Leikkuu pöydällä, sit kyllä tää aikamoista pikselimössöä tällä hetkellä. Voi, mutta kun kausi alkaa, niin me saadaan homma pelittää oikealla tavalla, niin sit lähtee homma. Oi, kun tippuu kiva pikku nami siihen. Ja Jeremy Dokuun ensimmäinen maali Leverkusen paidassa, ei vielä viraisessa ottelussa kuitenkaan, mutta nyt tiputti kyllä aikamoisen karkin siihen. Mitä tossa tapahtuu? Ei tommosia Norwich Newcastle-kareerissa kyllä tullut, tommosia lahjoja. Tää vaikeustaso on siis täysin sama kuin edellisessä Fifassa. Mä laskin vähän vastustajan syöttöjen tarkkuutta. Sitä mulle ehdotettiin edellisen Karermoiden kommenteissa, että sitä kannattaa tehdä, jotta niitä vastustajan syöttörumpia ei tulisi. Mä en ihan mahdottomasti laskenut, mutta vähän, että on kyllä näkynyt semmoinen ero, että ei ole välttämättä tullut semmoisia samanlaisia syöttörumpia. Mutta katsotaan sitten, kun mennään eteenpäin, niin no nyt tuli pikku syöttörumpa, mutta ei ole. Oi, ja kattokaa taas lahja! Mitä nää on nää lahjat? Seuraavassa jaksossa tosiaan alkaa sitten kausi. Ja sehän aloittaa totta kai lehdistötilaisuudella. Eli jos teillä on kysymyksiä, ehdotuksia kauden suhteen, niin laittakaa niitä tonne kommenttikenttään tulemaan. Niin saadaan homma rokkaamaan toivotulla tavalla. Ja etenkin niitä tavoitteita tälle kaudelle ja niitä rangaistuksia, jos ei tavoitteihin päästä. Teillä on kuitenkin vähän parempaa mielikuvitusta todennäköisesti kuin minullani. Kattokaa, Diaby on tuolla. Ei mene sinne asti.
Oi, minkä anto. Oi. Omalta kaverilta tommonen lahja. Pako Alcacerille. Kattokaa. Eihän tommosta. Just kehumani keskikentän Andrich. Ja sit se antaa tommosen pallon. Kyllä tohon keskikentän pohjalle ja keskikentälle me tarvitaan kyllä vahvistuksia tammikuussa. Se, ja kuten minun karermadeessaan tapana, niin pitää olla jollain tapaa realistisia siirtoja, joten jos on mitäs tässä nyt näin kävi? Mitäs tässä nyt näin päin kävi? Ja ehkä mä alan olemaan sen puolella, että pohjanpalon voisi ehkä tuoda lainalta takaisin, mutta sanokaa te nyt vielä mielipiteet, että napataan me pohjanpalo sieltä takaisin. Itse asiassa mulla on kyllä siirtoikkuna kiinni, mutta eikö mä saa kuitenkin lainalta aina pelaajan takaisin, jos mä haluan. En ole ihan varma. Sit mennä. Voittaa, tästä tehdään maalia. Ei tää. Ajattelin, että Sir Liikavies juhlisi Neverkusenin kanssa heti pokaalia tulonsa jälkeen. Ja saattaa juhliikki! Ai, kuin isoja. Aldi Weider. Pääs pelaa sitä välissä. Perhana. Ei oo totta. Radetski, kiitos. Ei oo totta. Mitä täällä tapahtuu? Radetsi kattoo, että mitä jäpä duunaa. Ja suoraan pilkuille. Meillä on ekana vetämässä toppari. Eihän tää nyt näin voi mennä. No, vedetään. Et Diaby olisi vasta täällä vetämässä, jos Diabyn pitäisi tehdä kuitenkin saatana maaleja työkseen. No, mennään näillä. Kyllähän mä tämän häviin, eihän tässä ole niinku sinällään mitään järkeä näissä pilkuissa, kun mä näen häviin, mutta vedetään nyt kuitenkin. Eka maali, 1-0. Minne torjutaan, vedetään tonne oikealle. Ai säätänä. Samaan kulmaan mennään. Ja torju. Noni. Moreena vetää kans tonne. Ja Radetski ottaa. Adli. Kattokas tää. Koitin semmoista chippiä, mutta ei sitä chipannu. Pako Alcacer. Ja tonne. Ai satana. Diaby. Kannattiko ottaa Diaby vetämään? Olisiko Diabylla niinku salahmainen rankkari? Täysii vaan silmät kiinni keskelle. Kokeillaan. Onks ne vetänyt kaikki tänne samaan kulmaan? Saatana rotat. Oi, mihin tähtäsin?
Ei tullut vielä tota Leverkusenille pikkupokaalia. Voi. Kaksi nollasta häviämään 3-2 rankkareilla, niin kyllähän se pistää taas pojat koville, mutta tota. Seuraavassa jaksossa aloitamme kauden. Nimittäin vieraspelillä Union Berliinia vastaan. Tehdään tässä kohtaa vielä semmoset tota setit, että hommataan tänne vähän tota, otetaanko suomalainen scout tai Suomen scoutti? Joo. Katsotaan, löytyisikö täältä jotain muutakin kuin Niko Jukka ja jotain jollakin olisi joku oikea nimikin. Meillä on budjettia ottaa. Otetaan kunnon tota setit, ottaa totta kai Saksaan. Haetaan sieltä vaikka meille defensive minded pelaajaa ja sit hommataan vielä itävaltalainen, sopii hyvin tonne. Sitten se viedään Belgiaan, mistä nyt tulee jatkuvasti. Vai Hollanti. Viedään Hollanti. Mulla ei aikoihin ollut Hollannissa ketään. Noin, nyt on ainakin niinku toisetti kunnossa. Onks meillä itseasiassa täällä ketään? Oho, mitä mun silmät näki. Frank Meyer, 16V, 67 overall, CAM, CF. Kuva! Erittäin kova. Tämä ei näytä yhtään korealaiselta, mutta ei kai niiden tarvitse näyttää. Ibrahim Abu Essa, 15V, 54, 17V. Ei täällä oikein muita ole kuin Frank Meyer. Nostetaan tämä jossain vaiheessa kokoonpanoon. Ei vielä kuitenkaan. Seuraavassa jaksossa jatkuu ja kauden aloitus edessä. Kiitos katselusta ja näkemiin.